Moikka moi! Tervetuloa Roskaprinsessan uudelle videolle. Tänään onkin tiedossa vähän erilainen video, nimittäin mä oon menossa Liito-orava-kurssille Helsyn, eli Helsingin luonnonsuojeluyhdistyksen järjestämälle Liito-orava-kurssille. Todella jännittävää. Mennään teoriaosuuden jälkeen maastoon. En ole koskaan nähnyt elävää liito-oravaa, ei ehkä nähdä tänäänkään, mutta ainakin opitaan varmaan niistä lisää. Mutta pysähdyin vaan tähän nämä videon alkusanat sanomaan ennen kuin jatkan matkaa tuonne varsinaiseen kurssikohteeseen. Ihan ensin sanoisin, että jos olet kiinnostunut tämmöisestä luonto- ja ympäristöaiheisesta sisällöstä tai roskien keruusta tai roskatalkoilusta tai näkemään, että kuinka paljon valtavasti roskaa me kerätään siis täältä kaupunkimetsistä ja muualta, niin ota ihmeessä kanavatilaukseen. Olet ihan oikeassa paikassa ja arvostan kovasti, jos tuosta alta sitten klik tilaat kanavan ja katsot videoita ja tykkäät ja kommentoit, niin kaikki tuo meidän työlle näkyvyyttä. Mutta nyt tosiaan tänään on tämmöinen vähän erilainen videon sisältö. Mulla on tietenkin roskapihdit mukana, kyllä, metsään menoa varten. Ja ihan tuossa jo bussista jäätyä, niin keräsin noin paljon tuosta pieneltä alueelta roskaa, niin päivän roskankeräys on aloitettu. Mutta hei, sen pidemmittä puheita, niin mulla on aika kieli vähän vielä solmussa ja kohmeessa, mutta ei se mitään, ehkä se tästä toipuu, niin jatkan matkaa tuonne kurssikohteeseen ja kuvaan ihan lyhyitä videoklippejä sieltä niin kuin siitä esityksestä. Olen vetäjän kanssa sen sopinut, en koko esitystä, tai koko kurssia, mutta pieniä paloja sieltä ja täältä. Niin tosi kiva, kun olet mukana ja ei muuta kuin let's go. Niin vielä pieni klippi tähän väliin ennen kuin jatkan matkaa tuonne kurssipaikalle. Eli tuommoisen määrän pussillisen keräsin vielä tässä välissä roskaa. Ja unohdin siis sanoa sen, että tänään kun kuvaan tätä, niin on sunnuntai 12.4.2026. Eli se on tämän päivän ajankohta. Mutta kiva, kun olet mukana ja nyt lähdetään Liito-orava-kurssille. Yes. Sitten katsoin sitä opinto-ohjelmaa, että mitä olisi tarjolla. Sitten löytyy esimerkiksi semmoinen kurssi kuin luontoselvitysten tekeminen, mutta sitä ei ole koskaan järjestetty eikä siihen ollut myöskään suunniteltu mitään opetusta. Sitten aloin miettimään omia aktivisti-aikojen aamuhämäriä. Helsingin keskuspuistossa tämä paitakin on, ei enää palataan keskuspuistosta. Niin sitten tuli mieleen luontokartoittaja Keijo Savola, jotkut teistä Keijon tietääkin. Mä etsin Keijon käsiin sitten ja sitten järjestettiin tapaaminen, minä, Keijo ja kouluedustajat. Ja sitten sovittiin, että Keijo antoi mulle muutaman kartoitettavan kohteen. Keijon kanssa kiertelin maastossa ja se oli Savolan Keijo, joka mut tässä asiassa auttoi alkuun. Et hän näytti ensin tuolla keskuspuisto Eteläreunalla Laaksossa, että miten liito-oravia havainnoidaan. Et siihen alueelle oli suunniteltu kohta 20 vuoden ajan pienkerrostelualuetta, mutta ilmeisesti sitten sieltä Laakosta löytyneet liito-oravat lopullisesti jo sitten haudannut YÖMAPiin sen hankkeen. Ja sitten Keijo antoi tosiaan muutaman kohteen. Niistä piti muutamia tiettyjä asioita selvitellä. Liito-oravat oli yksi semmoinen hyvin selkeä, aika helposti erottuva asia. Ja muutama kohde, ne oli pääkaupunkiseudulla kaikki. Niin sitten mä olin lounastauolla, istuin Vantaan takametsissä. Taisi olla Vantaan siellä Espoon rajalla Free-metsässä ja katsoin kännykkää. Ja sitten tuli ilmoitus, että Pajamäessä siellä, joka on aika lähellä Espoon rajaa Helsingin puolella, niin että siellä piti alkaa puunkaatojen seuraavana päivänä. Alkoi Raidejokerin tunnelin työmaa. Ehkä jotkut tietääkin, että se Raidejokerin tunneli menee Pattelimäen alta ja siellä Pattelimäen päällähän on nykyään luonnonsuojelualue, mutta sitten niin ilmeisesti se oli se Pajamäen Facebook-ryhmä, jossa joku mainitsi, että siellä on myöskin liito-orava-havaintoja. No, mä lähdin ensimmäisellä bussilla sieltä Vantaalta sitten Pajamäkeen ja niitä ei tarvinnut hirveästi etsiä niitä liito-oravan papanoita, että niitä löytyi sieltä isojen kuusien juurelta ja
mä kohta kerron, että mitä kannattaa tehdä, jos löytyy, mutta et jätän sen vähän myöhemmäs, mutta kävi ilmi sitten, että päivää tai kahta aikaisemmin niin siellä Patterimäisen Kukkulan vastakkaisella puolella oli ollut sitten luontokartoittaja Birtte Veijola ja Keijo Savola perheineen piknikillä ja olivat löytäneet toiselta puolelta mäkiä liito-oravapakaneita käytännössä samaan aikaan. Tämä oli siis kevättä 2019 ja siksi olen täällä. Oravastahan liito-orava eroaa. No esimerkiksi yksi asia on se, että tavallinen oravahan on sekasyöjä, mutta liito-oravahan on ihan puhdas vegaani. Liito-orava on jonkin verran oravaa pienempi. Harmahtava orava on enemmän ruskea. Ja se ei todellakaan lennä, vaikka se englanninkielinen nimi antaa niin ymmärtää. Sillä on semmoiset poimut etujalkojen välissä. Se on ikään kuin viitta, jonka se avaa, kun se lähtee puulatvasta. Ja pidimmät liitoetäisyydet liito-oravalle tiedetään, että on siinä 70 ja 80 metrin välillä. Se riippuu siitä, että kuinka korkeasta puusta se lähtee. Ja sitten mahdollisesti, että jos se lähtöpaikka on maastossa korkeammalla kuin se menosuunta, niin pidentää sitä matkaa. Ja tietysti mitä esteettömämpi se liitomatka on, että vaikka liito-oravat viihtyykin hyvin monimuotoisessa metsässä, niin on tietysti helpompi liikkua, että jos siellä latvustetasolla on suhteellisen harvaa. Sen takia vaikkapa EU-komissio ja tuomioistuin on Suomen tekemisestä erityisen kiinnostuneita. Siitä on 3 vuotta, niin siinä oli luontojärjestö ja luontoaktiiveja teki itse asiassa tuonne EU-tuomioistuimen kantelun näistä liito-oravapoikkeusluvista Suomessa. Ja käsittääkseni sitä ei ole vieläkään käsitelty. Ja vaikka se on tosiaankin Euroopan tasolla itäinen laji, niin Suomessa se on eteläinen tai oikeastaan kaakkoinen, tai niin kuin siis lounainen laji. Että sitten jos piirtäisi rajat, missä esiintyy, niin pohjoisessa aina Kuusamoon asti. Mutta sitten tosiaan pääkaupunkiseudulla painopiste on Espoossa, Nuuksiossa ja Silokissa olevissa metsissä, ja sitten sieltä Espoon puolelta se on sitten päässyt pikkuhiljaa levittäytymään Helsingin länsiosien metsiin ja Länsi-Vantaalle. Ja sittenhän tuolla netissä liikkuu huhuja, että nyt liito-oravan kakkoja myytäisiin postimyyntituotteena. Mutta ne huhut on viime vuosina loppunut, koska niitä kuulemma saa tilata pakastettuina Venäjältä. Ja tietysti nyt Venäjältä sitä kauppaa ei käydä tällä hetkellä. Helsinkiä valloittavasta liito-oravasta on koitumassa vaikea ongelma kaupunkiboulevardeille. Tämä olisi ollut mahdotonta ennakoida. Ja Tiilikainen on tämä entinen ympäristöministeri Kimmo Tiilikainen. Liito-orava voi jyrsiä 10% elyn työajasta. Nämä kielikuvat on jotenkin aika mehukkaita. Se on niin kuin tuhoeläin. Se on niin kuin, puhutaanko jostain termiitistä? Rotista. Joo. Liito-oravat estävät toistaiseksi puiden kaatamisen Rajajokirin tietä Patterimäessä. Projektijohtaja todennäköisesti haimme poikkeuslupaa puiden kaatoon. No siis siellä Patterimäessä se on hanke, mitä mä oon seurannut tosiaan tiiviisti, kun mä olin yksi niistä ihmistä, jotka niitä liito-oravapapanoita sieltä löysi. Niin, että sehän oli vuoden ja 7 kuukautta sen projekti pysähdyksissä. Haettiin sitä poikkeuslupaa ja sitten valitettiin hallinto-oikeuteen. Mutta sitten siis Rajajokirin Allianssi kyllä niin teki sillä tavalla ovelasti, että ne koko ajan tunnelia tämän sulun tai kiellon aikana niin jyrsivät siellä Kukkulan niin siellä alapuolella, maan alla. Ja sitten siinä vaiheessa, kun alkoi pikkuhiljaa niin kun, ikään kuin aurinko tulla näkyviin siellä heidän tunnelistaan, niin sitten oli tietysti ELY-keskuksen oli helppo perustella, että no, että tästä tavallaan jo niin yhdyskunnan taloudellisesti niin kuin tavallaan menetetään niin paljon, että kun tämä projekti on jo näin pitkällä ja melkein valmis, että jos ei sitä nyt anneta jyrsiä loppuun.
Saako muuten kysyä tästä, Joo. just kun nämä puhut, että jos joku siirtäisi liito-oravan papanoita jonnekin vaan sen takia, ettei tule vaikka uutta tietä tai jotain muuta rakennushanketta, niin siis onko se niinku realistisesti mahdollista, että sillä saataisiin estettyä joku, kai se nyt tutkitaan se alue sen verran tarkkaan, että jos sinne olisi vaan siirretty papanoita, niin se huomattaisi, että tässä on nyt niinku jotain huijausta. Niin, ei olisi epäilyttävää, että jos se on vain niin kuin 1 tai 2 puun juurelta, niitä löytyy. Että... Joo. Ja yleensä jos niitä löytyy, niin niitä on sitten kasapäin siellä. Niin, se on sitten yleensä kokonainen alue, että ainakin sitten pitäisi pystyä osoittamaan, että se on joku tietty reitti, mitä ne on kulkenut, mutta jos niitä on vain 1 tai 2 puun juurella, niin kyllähän se haiskahtaa aika epäilyttävältä silloin. Kolopuut voi olla mahdollisesti tai potentiaalisesti tietysti liito-oravien käytössä olevia, mutta voihan ne olla mitä tahansa koloja. Ne voi olla tyhjiä koloja, ne voi olla tikan koloja. Niin, niitä ei varmisteta mitenkään, että siellä on juuri liito-orava. Ei sitä oikein voi muuten varmistaa, kuin että havainnoi niin kauan, että näkee, että niin onko siinä mitään liikennettä, että eihän niitä häiritsemään saa mennä. Joo. Ja sitten toki tietysti sit sen kolon juurella, niin kaiken järjen tapaan pitäisi löytää niitä papanoita. Luuppi on sitten sen takia, että jos haluaa tarkemmin havainnoida niitä papanoita sitten, on epävarmaa, että onko ne nyt sitten liito-orava. Ja jos on vähän huono näkö esimerkiksi. Törmää tällaiseen termiin kuin dispersaali, joka käytännössä yksinkertaisesti tarkoittaa sitä niin tavallaan, että liito-oravalle käyttökelpoista yhteyttä, jota pitkin se pystyy levittäytymään uusille alueille. Silloin kun nämä liito-oravakoiraat etsii uusia reviirejä, ne tarvii silloin joku edes kapea viherkäytävän, joka nyt kapeimmillaan on sitten edes vaikka yhteyspuita 6-70 metrin välein. Tietenkin jos se on sitten kovin pitkä, monta kilometriä pitkä yksinkertainen puukaista, niin ei tietysti kovin toimiva yhteys ole. Tämä kuva on otettu Vantaan Petaksesta, joka on siellä Hämeenantien varrella alueella, mihin tuosta muutama metriä pohjoiseen alettiin 2020 rakentaa Keimolonmäen uutta asuinaluetta. Ja kyllä se joskus se aktiivisuus kannattaa. Että mä olin käynyt sen Petaksen metsän tutkimassa ja laitoin koordinaatteja kuvia sitten Vantaan kaupungin ympäristötarkastajilla, niin sitten he kommentoivat, että joo, että nämä otetaan huomioon sen Keimolonmäen asuntoalueen rajauksessa. Ja se alkaa semmoinen 3-40 metriä sitten tästä Papanapuista pohjoiseen. Mutta sitten esimerkiksi siellä ihan lähellä Hämeenantien toisella puolella Vantaan kivistössä, niin sinne alettiin rakentamaan keskelle metsää uutta asuinaluetta 2012, niin siellähän hävitettiin sekä liito-oravien ylialue että myöskin lahokaviosammal. Ja no, lahokaviosammalta sinne on jopa yritetty sitten siirtää muualta. Liito-oravien siirtoistuksista ei ole mitään kokemuksia. Pitäisikö siitä tehdä jotain kartoituksia, että olisiko se niin kuin jotenkin lakisääteistä vai onko se vaan silloin, että jos halutaan rakentaa, niin sitten pitää selvittää, että onko? Ei se ole lakisääteistä. Ja esimerkiksi vaikka metsätalouttahan sitähän ei koske oikein mitkään, että ei ole, esimerkiksi metsätaloudella ei ole mitään velvollisuuksia lähteä selvittämään, että onko vaikka hakkuiden kohteeksi joutuvalla alueella, niin onko siellä pesä- tai ruokailupuita. Se on sitten tietenkin toinen asia, että jos vaikka esimerkiksi Luontoliiton metsäryhmä tai muut reippaat tyypit sattuu niin etsimään tutkimaan hakkuilmoituksia löytämään, niin sitten tietenkin pitäisi ottaa huomioon. Nyt on meidän päivän liito-orava-kurssin maasto-osuus alkamassa ja katsotaan mitä täältä meille löytyy. Olisi kiva nähdä liito-oravan papanoita, mutta katsotaan. Ollaan täällä Kumpulassa siis. Aurinko paistaa ihan mielettömän hieno sää. Mutta katsotaan mitä tuolta tulee. Täällä me mennään nyt ja etsitään täältä puitten alta, että löytyisikö täältä liito-oravan papanoita. Ne on tosiaan semmoisia pieniä niin kuin riisin kokoisia ja keltaisia semmoisia
Jaa. No nyt on pakko näyttää täällä liito-oravia, kun yritetään etsiä papanoita ja jälkiä, niin samalla tässä kurssikaveri myöskin täältä löysi roskia ja kerätään täältä tämmöistä ihan paikkaa, missä oli tommonen isompi rysä, niin hänellä tuli siinä melkein nyt pussi täyteen. Ja sieltä löytyy lasia. Laita tuohon mun lasia metalliin, niin mä kierrätän ne siinä oikein sitten, niin sä laittaa samaa. En tiedä, onko vielä löytynyt liito-oravan. Löytykö? Nyt mennään katsomaan. No niin, tässä olisi ehkäpä liito-oravan papanoita tuolla ja tossa. Eli tommosia karrin keltaisia pieniä papanoita siinä voisi olla. Näin ainakin täällä tulkittiin, että ne olisi liito-oravan papanoita. No sitten tuolla mietittiin, että olisiko tuolla. Ehkä katsotaan, päästään asiantuntija katsomaan tuolla. No se on niinku kyseenalainen, mutta tässä on niinku 2 kasvua varmaan papanaa tällä puolella. Jos mä tuon täältä pois. No, tässä on ainakin. Niin... Odotetaan vahvistusta. Mutta tossa on niinku papana, ehkä. Joo. Se kyllä. Ja sit tossa kaarran Niin, välissä. Toi on 100 varma, joo. Tääkin luultavasti on. Toi yksi on ihan 100 varma todellakin. Niin, että ne voi olla noinkin isoja. Väliaikakuvaa. Tuolla on muutkin kurssikaverit tuolla kerännyt jo roskia. Siellä on useampia pussillisia, mutta täällä on lasia ja metallia. Tuommoinen puolikassillista ja sitten täällä on muovia ja muuta tämmöistä sekajätettä. Tuommoinen puolikas. 2/3 kassillinen, mutta sitten täältä löytyy tämmöinen mielenkiintoinen ja en tiedä mikä tässä on tutkimuskohteena. Tässä on niinku tämmöistä peittoa. Sitten täällä lukee että geotarkkailukupu ja sitten joku numerosarja, älä siirrä. Eli ton näköisenä on täällä, niin antaa hänen nyt sitten olla siinä tarkkailukupuna. En tiedä mitä se tarkkailee, mutta päivä on kyllä hieno. Se täytyy sanoa, että aivan upea sää tuli tänään meille tänne. Joo. Ja matka jatkuu. Eli 2 kertaan on nyt löydetty ainakin jo niitä liito-oravan papanoita. En tiedä, tuliko ne tuohon kameran kuvaan, mutta on siis papanalöytöjä on tehty. No niin, nyt löytyy jo seuraava paikka, missä on. Ja tuolla kurssikaverin sormen osoittamassa suunnassa näkyy liito-oravan papana. Osoitanko muillekin? Joo. Ja tossa on, eli ne on tommosia riisin jyvän kokoisia tai kellertäviä tuolla on hyvin pieni. Tossa on yksi. Eli pitää kyllä tunnistaa, näitä ei vahingossa. Missä siellä oli vielä? Tossa. Voi että nämä on pieni. Eli siinä sormen vieressä, niin kyllä nämä on niin pieniä. Toivottavasti nämä näkyy siihen kameraan jotenkin. Vitsi, mä oon onnellinen. Minä löysin papanaan. Nyt on päivän isoin mahdollinen saavutus saavutettu. No niin, nyt osuttiin tämmöiselle oikein hyvälle paikalle. Eli tässä on tämmöinen iso puu. Mikä tää on? Kuusi. On se kuusi. Piti oikein katsoa ylös, että mikä tää on. Kuusi se on. Niin täällä, näissä. No toivottavasti näkyy siihen kameralle. Eli tuolla. Tossa on monta tuommoista riisin kokoista kellertävää papanaa. Tuolla. Nämä. Tuolla. Onko siellä näkyy siellä ihan yksittäiset puut? Siellä näkyy monta liito-oravan papanaa. Tossa, tuolla. Ding, ding, ding. Ja tuolla toisella puolella tätä puuta oli myöskin, mutta toi on oikein hyvä esiintymä nyt sitten. Niin olemme tyytyväisiä tämän päivän löytöihin. Mahtavaa. No niin, me on porukalla kerätty
tämmöinen määrä nyt niin 3 kassillista kaikkea muovia ja sekajätettä täällä. Ja sitten tuommoinen puolikas kassillinen lasia ja metallia, jotka lähtee oikealla tavalla nyt sitten kiertoon niin tai omiin keräysjätebokseihinsa, niin mahtava saalis syntyi. Ja nämä on tosiaan, niin kuin täällä on yksi ja toinen osallistunut meidän 20 hengen porukasta, että tuonut tänne näitä, ihan sivutuotteena syntyi tässä samalla, kun liito-oravan papanoita metsästettiin, niin tuli metsästettyä roskiakin. Mutta jees, hyvä me viedään nämä roskiksi. Jep. Täällä oli aivan ihania sinivuokkoja. Kattokaa minkälainen läjä tossa. Ja sitten täällä ihania sinivuokkoja. Täällä on jossain valkovuokkojakin, mutta mä en niitä nyt nähnyt ja nyt mun täytyy ottaa porukka tuolta kiinni, mutta sinivuokkoja löytyi tästä. No niin, meillä on tullut tämän päivän liito-orava-kurssi teoria- ja maasto-osuus päätökseen. Kerättiin siis tosi paljon roskaakin, samalla vielä 2 kassillista, kun kerättiin sen jälkeen vielä, mitkä näytin tuossa aikaisemmin, eli isolla porukalla, niin muut kiinnostui niitä keräilemään. Eli tosi paljon saatiin tuolta luonnosta pois metallia ja lasia ja muovia ja kaikkien sekaroskaa. Että hyvä me ja iso kiitos kaikille teille, jotka olitte tämän päivän retkellä mukana ja keräsitte roskaa ja seurasta. Ja kiitos kaikille teille, jotka katsoitte tämän videon. Jos et vielä ole tilannut Roskaprinsessan kanavaa, mutta olisit kiinnostunut tämmöisestä luonto- ja ympäristösisällöstä, niin nappaa tuosta alta tilanapulasta kanavatilaukseen. Ei maksa mitään ja ihan Gmailin tunnuksella voi olla, että olet suoraan sisälläkin siinä. Niin kaikki tämmöinen tuo näkyvyyttä meidän työlle ja kanavalle, niin iso kiitos, että olet mukana ja tule seuraavallekin videolle mukaan taas. Siellä ollaan jo ihan uusissa kuvioissa ja uudet metkut tai eri paikat kumminkin kuin tällä kertaa. Ja kiitos Helsylle tästä kurssista. Tämä oli tosi mielenkiintoinen, harvinainen uusi kokemus tämmöinen. Ja luulenpa, että seuraavalla videolla ollaan varmaan taas puhtaasti ihan roskien keruuhommissa, niin sitten jatketaan niitä hommia. Mutta tässä kohtaa sanon, että kiitos kun olit mukana ja näihin kuviin ja näihin tunnelmiin Roskaprinsessa kiittää ja kuittaa. Moikka moi!